No niin, täällä on vähän heinää niittämästä. Jos ei tehdä kolmas satua, niin tämä on sitten viimeinen niitto vuodelta 2024 täällä. Aika hyvin jo kaadettu, ja tämä on se pelta, mistä mä kuvasin sitä apulannan levittämistäkin. Siellä on ykkössatua jonkun verran rivissä täällä. Pihalla on 17 astetta lämmintä, mutta oikein komia elokuinen ilta. Se on syksy virallisesti tullut, kun lehdekki on ruvennut pois ruskettumaan. Mitä sen nyt haluaa sanoa? Joo, kyllä. Muuten tänä sanottu, että hieno kesä on ollut kaiken kaikkiaan. Kaikki on mennyt niin kuin pitää. Pitää vaan, jos ei huomenna kerkeä, niin pitää lähipäivinä vaihtaa backhallen tuonne teräkasetille se paine. Kun mä tuossa huoltomielle soitin ja selostin nämä oireet, mitä on, niin kertoi, että joo, sieltä teräkasetin paine on, kun mennyt rikki. Se vika ei korjannut, vaikka yksi voisi olla tietysti, että siellä kun se kasetti menee, kun se niinku aukeaa, niin tänne väliin niinku jää rehua tai jotakin muuta paskaa niin paljon, että se luulu, että siellä että se on kotipaikalla ja se lykkää sinne painettavaa enemmän ja se sitä kautta herjäs, mutta se on putsattu niin huolellisesti kolla ja voi. Se jatkuu vaan se oireilua samalla tavalla, niin pitää käydä ruuvaamassa irti ja sitten käydä tossa porttiinissa. Eli lakeuden hyttyä. Tai PP-hydrauliks, millä nimellä nyt sanotaan kautta. Paikallinen hydraulikkaliike täällä Lapua teollisuusalueella. En oo osoitetta muista, mutta siellä kumminkin. Joo, se on Alamettikin muuten. 2000 tuntia tullut täyteen, että on tämä ollut kyllä hyvä reaktori kaiken puolin, että tämä vähän vajaa 2 vuotta meillä nyt ollutkin. Kaikkea ei olla, siellä oli joku 500 tuntia pohjalla silloin, kun tää tuli meille, että on esitellyt kone kuonkin, niin niitä tuloin. Toivoin moittamalla. ICP:stä sain korjottua sen tuulilasin pyyhkiän, että mä se mistä mä selostin, että se mikä siellä on se pyyhkiän moottori, että se ei ole mikään, se vispaa niinku edes takaisin, vaan se on niinku ihan ympäri pyörivä. Siinä oli semmonen veivi, jonka avulla se niinku tekee sen, että se liikkuu edes takaisin. Niin. Siinä oli niinku semmonen saksivarsi tavallaan, niin sitten siinä toisen tangon, se toinen pää, niin se oli siitä, toinen pää meni siihen aksilaan, joka menee siitä kopilla pitäisi sinne pyyhkiä sulalle, niin se oli, kun mä otin sen purin paloksi sen tuossa aamulla, niin se oli semmoinen, että se oli niinku hiertynyt oikein kunnolla, että olisiko se siinä joku ihan olemattoman pienen poorit ollut, mutta se on korkannut ne sieltä, niin sen takia se ei muuta kuin nitkuttanut vähän tällä. Mutta nyt se on, mä hitsasin sen tuolla puikolla niinku yhtenäiseksi tököksi, mä sain sen paikoille. Nyt se pyyhkiä toimii siinä niinku pitää, että mun pitää vaan laittaa se pyyhkiä vielä kiinni siihen. Mutta kopista on laitettu jo kaikki niinku ne katteet ja tämmöset, että ne on kiinni. Että sitten mä oon putsannut niitä vanahan tuulilasin ja sivulasin jämiä pois, että ne lasiliimat ja kaikki, niin se oli paineilimman vasaralla, kun hakkasin sillä talttapäällä, niin eli lapualaisella. Toisin sanoen, niin kyllä sillä ne lähti aikanaan tietysti, mutta mun pitää nyt vielä putsata se oikein pirun tarikasti, että se on oikeasti tehtyä hyvin sitten, että ei ole sitä perinteistä vähällä vituks mukaan, mutta se on hyvä, että se on edes kunnossa. Eipä siinä sen kummempi. Mä ajattelin, että pesen koko koneen siinä samalla ja sitten putsaan kopin sieltä sisältä, kun siellä on lasinsirpaletta ja pölyä, niin pirun vahva kerros, että aivan aivastuttaa, kun siellä pyörii. Niin olisi sen nyt tehty, että mä oon tällä Valametilalla pannut
appeen tonne vaunuun ja tehnyt sun muuta vastaavaa. Ja on ollut vähän pitkä viikko, kun on alkanut toi syyspoikimiset, niin kyllä navetalla on saanut olla entistä enemmänkin. Mutta kyllä tää tästä. Tää tympiä vähän tehdä töitä sillä kurottajalla, kun siinä oli... Mä tos kuivittelin sillä, kun siinä oli tuulilasia ollenkaan paikaan. Kyllä se pöly tulee tonne koppiin niin helposti. Mulla oli noin aurinkolasit päässä, niin oli jonkunlainen suoja edes. En tiedä, etteinkö videota lasin asennuksesta, mutta huomenna on yllätyksen aika. Varakkaan poppari on iso kasata kaikki, että... Tää on mun, jos laskin oikein, niin onko tää 699 video, jonka mä lataan, niin se on samalla 2000 spesiaali, vaikka vähän etukäteen, mutta samalla mun 700 YouTube-video, mitä mä oon 5,5 vuoden aikana tehnyt. Vai 4,5 vuoden. No, anyway. Joo, kyllä siellä veikkauksia on ollut monen muusta, mutta malttakaahan mielenne. Olkoon kiltisti, niin otta kuinka yllättää. Joo, verkuskin on hydrauliikan pelannut, mutta ei se fingertippien vaihdon jälkeen niin kuin on pitänytkin, että joku ihmettelee, että onko massikka toiminut, niin on se sen jälkeen pelittänyt, että ei ole hydrauliikassa ollut ongelmia. Että sen ajattelin, että siltä voisi Valtrallakin kokeilla paalata johonakin kohtaan, mutta se on syy, että miksei sitä vedetä tällä, niin se on, kun sä on koukku niin piru ylhäällä, niin se on aivan tällä tavalla se paalari, mutta tuli mieleen, että kun paalari on se veto silmukka, niin että se on sellainen hammastus laitettu siihen, millä se on aisaan ruuvattu kiinni. Että jos se niiden vetokoukun kääntää siinä niin kuin ylös alasin, niin sehän on niin kuin tällä tavalla. Niin jos se niin kuin kääntäisi niin kuin ylös alasin, niin se tulisi niin kuin ylemmäs sitäkin kautta. Että ei tarvitsisi aisaan ruveta ruuvaamaan. Niin. Onko muut tehnyt mäkkärin kanssa sillä tavalla, että kyllä massikallakin paalla, ei siinä mitään, mutta voi sitä testata välillä tälläkin. Mutta se on nyt haikia mieli, mutta väistämätön. Siinä oli tämän vuoden niityt. Voi. Joo, tässä on tämmönen komea näköalapaikka, niin tässä mä tykkään käydä aina silloin tällä, mutta mä menen nyt tonne pajalle viettämään oletettavasti loppuilla ja sitten navetalle palloilemaan jotain, mutta kiitti katsomisesta. Ja huomenna on yllätyksen aika. Bye.